No niin, Vesa. Onko varmasti kaikki mukana? Toivotaan. No. Paljon rinkat painaa? 24 puoli ja 23 puoli. Tästä on hyvä lähteä kai. Kalaan ollaan menossa. Eka 500 metriä eka nousu. Hei. Tekniset välihousut poissa. Pikkasen on lämmin. Saa nähdä. En tiedä onko viisas yhtään, että lähtee tällä kalastamaan. Näin se menee. No, ei mitään. Hieno keli vaan. No niin. Jaha. Tauopaikka. On vesipullo tyhjä. Kivasti vesilori. On täällä hiljasta. No niin. Täällä ollaan Vesan kanssa. Kohta ei enää naurata. Nyt ollaan varmaan kävelty joku 11 kilsaa ja nyt ollaan kävellä semmoista tosi pehmeät mettäosuutta ja oikeesti pukkaa hikeä ihan törkeästi ja heti kun pysähtyy paikalle, niin 1 000 000 hyttystä on kimpussa. Mut 2,5 kilsaa olisi vielä matkaa. Sitten varmaan kokonaismatkaa tulee 14 kilometriä tästä kävelyä. Katsotaan nyt paljon vielä vedetään siksakkia. Mitäs nyt meinas käydä? Saatana leiripaikka hukassa ja rinkat hukassa. Ja meinaa pimeä painaa päälle vai? fiilis hukassa. Kala ei Kuu on säntää kirkas ja iso. No, nyt lähdetään etsiä leiriä, ennen kuin pimeä tulee. Kyllä se vain on. Kyllä se vain on. Siellä Vesa menee kokeile reissu ensimmäistä kalaa. Katsotaan. Hissun kissu. Eka heitto. Ei ainakaan kalaa vielä.
No niin, leiripaikka vaihdettu, kilsa ylävirtaan. Huomenna jatketaan pidempi pätkä ylöspäin. Tästä saatiin aamulla se 42-senttinen taimen. Nyt lähdetään March Brownilla yrittämään. Taimen! Oh! Ei vittu! Se ei sovi haavi! Tuoppi meni sulle, mä jo luovutan nyt. No niin. Olemme täällä nuotion ääressä. Meidän kokkimme on pyydystänyt tänään tuollaisen 60-senttisen luonnon taimeneen. Ilmeisesti meille on tulossa jotain erikoista tänä iltana. Taimen nahka chipseä. Taimen nahka chips. Taimen nahka chips. Ja illan pääkokki Vesa. Hienonnettu punasipuli ja pilkotut kirsikkatomaatit lyödään ne pannulle. Vähän juustokuminaa. Okay. Ripaus mustapippuria. Vähän paprikaa. Oi, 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 oi. Seuraavaksi lisätään vähän kurkkua. Aika erikoinen tapa niinku kurkku pistääkin. Perhana, sulla on ollut niin paljon salakuljetettavaa, että sun rinkkas kevenee nyt niin paljon. Että... Se on valmis. Elikkä seuraavaksi me syödään tunturitaimen tortilla. Tunturitaimen tortilla vai? Tunturitaimen tortilla. Jumalauta. Ei jumalauta. Tää. Aika tuhti. No niin. Nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt olen kokenut tämmöisen pienen niin kuin yllärin, mutta maistetaan taimen tortillaa. Hei. Aivan varmasti Rautatietorilla niin hittituote tulisi tästä.
Ihan totta, hei. Mä suosittelen. Kattokaa. Jumalauta. Tää maistuu hyvälle. Ihan oikeesti. Ainoa, että lätyn sisällä on niin paljon tavaraa, että eihän tätä pysty syömään, mutta tää on hyvä. Nyt pääkokki kanssa, hei. Suljetaan kamera ja Ja nyt syödään. ruvetaan nautiskelemaan ja ruvetaan ryyppäämään. Semmosta täällä. Katsotaan oisko lisää. Ui! Se on siellä alhaalla. Sait sä? No, mut Anna mulle se kamera. on se mulla tossa. Näkökalastusta. Hauki oli ihan metrin päässä rannasta. Aikamoinen jööti. Uju. Vesa näki sen hauen tossa tuolla. Ihan tossa penkan reunassa. Meneekö meidän lotto? Ja kokeiltiin uittavaa viehentä ja niinhän se täräytti. Ihan saman teen. Ei vittu, kato. Lopa menee ihan. On kyllä aika väkevä kala. Ui! Nyt on siima. Kohta se menee poikki. Katsotaan. Se on ihan kiertynyt. Tiedätkö? Ei vitsi, kato. Se siima. Miten se on nyt se siima tuolla mennyt sen ympäri? Oi oi oi, oi oi oi. Hirmuinen on kala. Iso kala, tällä on ultralla. En mä pysty mitään tekemään. Oh! Vittu pitkän kokoinen. Visu! Mitähän tää painaa? Tää oli aika... Mikä toi on? Tää. Mitä? Hauki. Eikä se oo mikään hirveän iso. Saatana, että oli virta. Siinä se nyt on. Vesan pyydystymä taimen. 3,5 kilon 60 sentin taimen. Keitto. Keitto. Saa nähdä minne maistuu. Pistää sinne. Ei tällaista kalakeittoa oikeesti. Saa nähdä. Mäkin otan tosta nyt. Nyt mässäillään.
Tohon täräyttää kohta tulee ammumaan siitä. Kato. Vittu! Siitä. Siitä saatana. Se on halki. Oi voi. Nyt pitäisi yrittää nukkua tässä nuotioloimussa. En tiedä mitä tulee, mutta aika tylsältä näyttää ympärille kaikki. Kuu on tuolla taivaalla ja meillä on ehkä vähän pikkasen liian iso liekki tuossa nuotiossa, mutta ei se mitään. Lämmittää kivasti. Periaatteessa ei tarvitsisi makuupussi ollenkaan. Mut, ei se mitään. Puhutaan kaikille vaan hyvää yötä. Nukkukaa hyvin. Siellä liikenteen melussa kaikki kaupungin kiireelliset ihmiset. No niin, täällä on tämmönen meidän salaisistakin salaisimmassa kalapaikassa oleva sauna. Ja mä sitten sukellan sinne. No niin. Nyt lähtee löyly. Huhhuh. On muuten lämmin. Tällaiset on meidän salasaunan löylyt. Ei muuta kuin luukku kiinni ja saunominen jatkuu. No niin, moro! Yrittää saada noin loput rippeet irti. Sitä vituttaa. Nyt sä tajus, että meistä ei ole vaaraa. Tos latti on jos melkein. Ihan kiimassa. Niin. Maalikylille. Tultiin aika nopeasti toi 8 kilsaa tosta. Ihan sikanopeasti. Joo. Se oli yksi hujaus. Tää reissu oli tässä nyt. Katsotaan. Melkein jäätiin poron ruuntelemaksi, kiivasen poron ruuntelemaksi tossa viimeisen nypyn päällä. Mutta Se oli sladdi pystyssä siinä ja sarvet veressä ja hiero kuonoa meitä kohti. En tiedä mitä siinä oli mielessä. Tuhisi meille. Mutta tässä tää oli. Me jatketaan matkaa. Moro!